No niin, se olisi pitkä odotus ohitte ja lähdetään tonne Metsälammelle availemaan kalastuskautta. Minulla on nyt tämmönen ihan peruslampisetti mukana. Tällä mä tykkään kalastaa. Hokuman vapaa 3-16 grammaa ja tonninen kela. Joo, tosiaan tähän settiin nyt tullut siimaa vielä vaihdettua, kun siinä viimevuotiset. Nyt on tässä valmiina on kuitenkin rulla tähänkin. Joo, tosiaan se on kalantulo suhteen varmaan ihan kiikunkaan, kun siinä ja siinä onko hauven kutu mennyt vielä. Jos se on kutu päällä, niin voi mennä munat pataan. Kyllä se pikkasen alkaa noita koivuissa hiirenkorvaa näkymään, niin se on hyvä merkki. Yleensä just silloin alkaa syömään. Nyt tuli kyllä tää kevät niin myöhässä. Tänään tuli aamusta kavereiden kanssa paikattua tuota veneettäkin. Siinä oli mennyt muovivenehän se on. Köli oli mennyt puhki. Laitoin vaan asetonia yöllä purkkia sinne vähän muovia sekaan. Niin tuli semmonen hyvä paikkausmassa siitä, niin aika hyviä tunneita toimiva. Sinne lähtee kauden nikaheitto. Osittain on päällä vielä. Tuo lottolippa ainakaan mikään ottanut. Kokeillaan vanhaa kunnon flätteröppiä. Josko tehdään joku purase. Täälläkin on pesi aika korkealla. Katos! Kyllä se tuli avauskala. Heti kun vaihtui tähän flätteräppi. Pieni kuin mikään, mut haukis on sekin. No, kauden ensimmäinen. Turhan pien ruokakalaksi. Tää takaisin. No ihan mukava oli saada tuo apina pois selästä. Vaikka oli aika pieni hauki. Sen mä oon kyllä tässä vuosien varrella huomannut, että näitä sammakoita kun on näissä metsälammissa. Nämä kun kurnuttelee, niin silloin ei vielä hauki syö. Ja täällä on melkoinen sammakkokuoro. Varmaan viikon päästä alkaa puremaan paremmin. Joo, tossa oli aika läheltä piti tilanne. Jäi tää lippa johonkin uppotukkiin. Ei oo muuten varaperuketta mukaan. Jos sen kun tajusin. Se on peliä kerrasta poikki. Tuota sulla hauki. Kokeillaan uudesta.
On. Haukihan se oli. Sekin on tämmönen. Pikkuriikkinen. On täällä ainakin osa kuitenkin kuten. Kyllä on komeita nää lampihaavat. Ainakin väreiltä. Jos se nyt kohdataan ole. Vielä kun sais sen ruokakalankin. Ei noin pieniä kehtaa ottaa. Vaan tässä vielä muutama tunti aika ennen kuin aurinko laskee. On tää kyllä mukavaa hommaa pitkän tauon jälkeen. Tälle kesälle on aika paljon suunnitelmia. Täällä jotakin retkeä heittää. Renkkaselkeä telttä mukaan. Kattoo kartasta jonkun alueen ja lähtee kiertelemään lampia. Jos vaikka pari yötä olisi jossakin metässä. Siitä voisit jonkun videon tehdä. Unohtu tää Kelakin rasvat. Kyllä vähän öljyä kaipaisi. Tälläs. Katos. Onks tää vähän parempi? No ei ole. Aika pieni tääkin on. Hyvin kyllä teutuu näin. Kylmä vesi kuitenkin. No, tulee nyt. On se ihan ruokakokoinen. Irrotuskin just sopivasti. Joo, no, semmonen 800 gramman ehkä. Tänne voi ottaa ruuaksi. No, taidan vaan pysytellä tässä lipassa. Mitäpä sitä vaihtamaan, jos kalaa tulee. Sieltä tärähti. Kyllä tää kuflippaa puree nyt aika hyvin. Perkele. Siimat katkes. Ja melkein lähti lampe. Huhhuh. Kyllä täällä kelpaa kalastella. Tää nyt onkin ehkä enemmän tämmönen fiilistelyreissu. Tää on kuitenkin ihan yllättävän hyvin kalaakin noussut. Vaikkei kutu on vielä ohi. Hieno lampi. Tää telekki. Käkiäkiä kukkuu jo.
tää reissu oli tässä. Tää on tosi vaikea kalastaa, kun tää vesi on noussut paljon. Nää on kaikki nää uppotukit, niinku, tai nää puut, mitkä on ollut aikaisemmin pinnalla. Ne on nyt veen alla. Me ollaan tässä 50 metrin matkalta vissiin kolme kertaa ollut kiinni ja uistin. Älytön homma irrottaa. Kahluu saappaat kyllä auttaa aika paljon. Ihan mukava reissu oli kuitenkin kaiken kaikkiaan. Tästä se taas lähti.